Tässä on Alan. Hän löysi nettivideon aiheesta, miten rakentaa omia ansoja. Hän on käyttänyt lähes vuoden kotitekoisen hälytysjärjestelmänsä tekemiseen. Hän on turvassa pian. Tässä on Jasper. Muut luulevat, että hän pitää skandinaavisesta designista. Se ei ole totta. Hän tuntee olonsa turvalliseksi ajatellen, mitä vähemmän on tavaraa, sitä vähemmän on varastettavaa. Ja Emeko taas rakastaa koiransa kokoa, mutta ei voi olla miettimättä, tuntisiko hän olonsa turvallisemmaksi koulutetun vahtikoiran kanssa. Tässä on Santiago. Hän rakastaa äitiään kovasti. Hän muutti pois kotoa vuosia sitten, mutta käy edelleen päivittäin varmistamassa, että äiti on turvassa. Hänen äitinsä puolestaan haluaisi viettää edes yhden illan yksin. Emma tuntee olonsa turvalliseksi vain, jos hän jättää valot päälle. Se alkoi yhdestä valosta, ja nyt hänen sähkönkulutuksensa on karkaamassa käsistä. Turvallisuuden saavuttamisen ei pitäisi olla niin vaikeaa. Yale. Yksinkertaisesti turvallista.